Huukut aukeavat, koirat jatkaa avauksia tulemaan ja ensimmäisenä tulee numero 4, Prima Vista. Ensimmäisenä semmoista johtaa, toisena tulee numero 5, Pinter's Paradise, kun kuitenkin tippuu kolmanneksi, koska kolmanneksi nousee Siretto, C-Sable. Ja juoksua vielä tällä hetkellä numero 4, Prima Vista. Ja toisena juoksua numero 3, Siretto, C-Sable. Sitten numero 1, Eclipse, alkaa tehdä sieltä nousua, sitä kautta jää kuitenkin pussiin. Ja Prima Vista vie Openin A-finaalin, toiseksi juoksee Siretto, C-Sable.